Oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan videota, jossa mennään Kanarian saarille eri budjeteilla! Siis mitä ihmettä? Me ollaan käyty Ruotsissa. Me ollaan käyty Virossa. Luonnollinen seuraava steppi, Kanarian saaret. Kyllä. Tosiaan kaksi meistä lähtee 100 euron budjetilla ja toinen tiimi 1000 euron budjetilla. Ja tähän budjettiin ei lasketa lentoja. Miten syöpyminen? Onko se laskettu tähän mukaan? No ei todellakaan ole. Mut hei, pikkubudjetti. Pikkubudjetti. Ensimmäinen nimi on... Ei. Come on! Mitä? Se oli lähellä. Eikö mä päässytkään pieneen budjettiin? Mikä Timo Silakka siellä on lattialla? Voidaanko ottaa uusiksi? Ja seuraavaksi myynnissä on maailman surullisin taulu. Pitäisikö me ottaa nyt iso budjetti? Ei, kun ottaa nyt kaveri. Se tiimesi on myös pieni. Mä haluun kaverin. Rätisee. Älä kato. Mä haluun. Mitä? Siis se vielä venyy oikein siihen. Roponen! Mä oon Tonka. Ei, mä oon muuten sunkaan. Ei, nyt mä vasta tajusin. Lähetäänkö lennolle? No ei vitsi, lähetään lennolle. Ei, kyllä tästä hyvä tulee. Saa nähdä, mitä tapahtuu. Poistat nämä matskut. Poist. Mistä ne poistuu? Onks ne jossain siellä? Laitan formattia. Joo, paina formattia. Okei, nyt. Noni, okay. Vitsi meni. Kanäväräin! Hetkone. Onks toi kala? Ihan aito taskuvarasta. Huomasit, mulla on kamera, niin rupes tsekkailemaan mun taskuja vaan. Mitä tässä tapahtuu tänne? Miks me ollaan kesken aamikkoa? En mä tiedä. Tää on silleen tavalla. Nyt alkaa jo miettiä, että nyt vähän ehkä jännittää. Mä oon ihan märkänä nyt. Juokse ulos kentältä! Gran Canaria 5-5. Miten me päädyttiin tänne? Saadaan potkut kohta! Hyrrän pyöräytyksen jälkeen minä ja Airi lähdettiin jo etukäteen viettämään meidän yhteistä häämatkaa. Viikon verran tuli vietettyä paljon aikaa perheen kanssa, surffailtua tuli ja käyty myös Airin kanssa treffeillä. Plus mä kävin ottaa myös jalkapalloa. Mä lähetin kaverit tulemaan Kanarialle mukaan ja oli budjettihaasteen aika. No niin, jätkät on saapunut tänne Gran Canarialle mun kanssa. Sovittiin, että tavataan Maspa Loomasissa. Ai, mitä siitä tulee, kun mä oon Kevinin kanssa? Apua. Me ei ole koskaan oltu kahdestaan. Ja se on semmonen sekopä. No, siellä ne on. Hetkone. Onks toi Sere? Mis Kevi on? No hola, Coca-Cola vai mitä ne paikalliset sanoo? No varmaan tolla tavalla. Siis mitä kävi Kevinille? Tässä kohtaa Veikka kertoo mulle, että saavuttuaan Kanarialle Kevin päätti hypätä aidan yli ja siinä samalla kaatui vääntäen polvensa rikki sairaalakuntoon. Siis minkä takia kun Kevinin kanssa lähtee ulkomaille? Se ei pääse edes lentokentään tuomaan ja sillä on jo polvi ympäri. Siis Ruotsissa se sentään kesti pari päivää ja meni olkapää kahdesta kohtaa poikki. Mut täällä heti polvi. Ääni aluksi, tai uskottu sitä. Ei, ymmärrätte varmaan. Siis joku 5 minuuttia me ollaan vaan, nousin nyt Kevi ylös. Kunnes joku meni sit oikeesti katteen, että on se kyllä joo, näyttää pahalta kyllä tilanne. Mä menin testaamaan sitä polvea. Mä kokeilin eka sitä ehjää polvea. Okei, tässä tuntuu tää lumpio. Sitten sitä rikkinä polvea. Ei tunnu! Ei tunnu! Ai! Hetkone, ollaanko me nyt siis me tänään pari? No, sopii erittäin hyvin. No niin, hyvä. Let's go. No niin, turistitkin. Te varmaan siellä pohditte, että miten Sere oli päätynyt Kanarian saarille. Hän oli itse salameilta kaikilta varannut lennot Kanarialle ja pysytellyt koko lennon aikana piilossa, kunnes vasta Kanarialla paljasti pojille, että oli tullut mukaan. No mut ei muuta kuin hajoilkaa. Kärsikää, palakaa. Samoin. Joo. Kiitos. On täällä vähän ikävää ilma, kyllä mä Suomessa ennemmin, kun Suomessa ei niinku... Onks vähän ärsyttävän kuuma? Niin, kun Suomessa ei palaisi. Täällä nyt kuitenkin on se riski, että palaa. Siis oikeesti, mä oon ollut täällä nyt viikon. Mä en oo viittinyt laittaa IG-storiin, että täällä on näin hyvä keli, kun mä oon vaan kattonut. Siellä on -20 ja lunta tulee ihan loputtomasti.
Mitä Roponen tekee? Heti ensimmäinen asia. Laittaa IG-story. Huomenta Suomi, mikä meni. Itse on kyllä niinku bossia. Mut joo, siitä puhe olle. Nähdään. Lähdetään kävelemään tähän suuntaan, ihan kun meillä olisi joku suunta, niin mennään. Joo. Ai se oli tää, joo mennään tänne! No meillä oli se hotelli oli jossain täällä päin. Ei meillä ole mitään hotellia. Mä tiedän, täällä ei ole mitään muuta kuin tyhjä parkkipaikka. Pysähdytään tähän ja suunnitellaan. Tääkö näin? Joo. Täällä sitä nyt ollaan. Mulla on nyt jo kuuma oikeesti. Lämpö joku 23 astetta. Auringossa 30. 30 auringossa. Hirveä hiki on jo nyt. Vähän epämiellyttävää jopa. No mut hei, onneksi meillä on massia. Me voidaan käyttää se siis sillä tavalla hyvin, että me saadaan majoitus, missä on vaikka viileetä. Me saadaan ylipäätään me voidaan viilentyä. Miten pitäisikö niinku aluksi hommata? Koska mä huomaan sen, että täällä ei ole mitään bussipysäkeitä. Niin pitäisikö hommata tommonen auto? Kummatkin joukkueet päätti aloittaa haasteen käymällä läpi taktiikoita, että kuinka rahat käytetään. Onko sulla jotain toiveita? Nukkua yö. Jes. Jotenkin sen uni on vaan silleen ihan jees. Hmm. Ei paikee muut. Mikä on meidän kilpailusuunnitelma nauttia nyt mahdollisimman paljon rahasta? Joo. No siis mulla on vaan semmonen, että ei ajatella sitä rahaa tietysti sille, että meidän on pakko käyttää se. Mun mielestä ennemmin meidän pitäisi vaan tehdä asioita, mitkä kuulostaa hauskalta, välittämättä siitä, että paljonko se sitten maksaa. Jos meille jää yli rahaa tästä päivästä, niin... Sä haluat laittaa sen hyvän tekemään. Niin. Mulla olisi semmonen, tietysti, koska on se kuitenkin siistiä, että pääsee tämmöiseen ison budjetin tiimiin. Mä haluan tuommoisen auto. Kato. Se oli avoauto, näikkö? Oli avoauto. Voinko me ottaa tuommoinen? Ja siis täällä on vain avoautoja. Fakta on se, että me tarvitaan nyt joku kulkuneuvo. Joo. Niin, onko se skootteri vai auto? Kysyt sä tosi sanottu. Skootteri vai auto? No totta kai skootteri. Osaat sä ajaa skootteria? En mä tiedä. Pitäisikö sit hommata majoitus? Jos hoitais noin kaksi niinku alta pois, silleen semi-nopee, niin sitten jää aikaa siihen nauttimiseen. Koska monesti on käynyt se, että noihin on mennyt tosi pitkä aikaa, että noihin on saanut hoidettua. Mä katson kartasta, missä olisi lähin autonnoutopaikka. Mulla on yksi toive. Oho, anna tulla. Mä en tiedä onnistuuko tää, mutta et jotain niinku täällä paikallisten niinku, juttua pääsisi tekemään. Onko se sitten kokkaamaan, tekee jokin ravintola ja pizza tai drinkkejä? Tai jotain, teikö, että pääsis niinku paikalliseen työkulttuuriin myöskin teikö, kokeilemaan jotain. Niinku. Eli sä halusit töihin. Ruokapalkalla voisi tehdä paljon asioita. Niin. Olisin valmis tekemään kyllä. Kun me vielä pohdittiin, että miten me selvitään hengissä, Roponi ja Veikka olivat saapuneet jo autokaupoille. Mä en ajanut ikinä ulkomailla autoa. No, mutta sehän on ihan samalla kuin Suomessa. No auto varmaan, mutta onko liikenne samanlainen? No niin, katsotaan mitä autoja saadaan. Yeah. Yeah. That is cool. That is good because I have Audi. You have home Audi. Yeah, I have been Audi. Yeah, I have been Audi. I have been Audi. Yeah, yeah. I know how to drive it. Okay. Varmaan sanoin, että mä oon ollut auto. Nyt mennään katsomaan, millainen auto se on. Jännittääkö Robon? No ei, tuttu menopeli. So you're doing videos and... Yeah, we do the YouTube video. Okay, so you're the YouTubers? Yeah. Oh, nice. You have a lot of followers? No, well, maybe 600,000 or something. Oh, that's good. Soon you're gonna take quite good money out of it, yeah? We are from Finland, so if we are that big on USA, we have millions, but we are from Finland, so we don't have that much. Oli mukava. Oli. Mut Q5, siis mä oon itseasiassa miettinyt, että mä ostaisin ite Q5. Tää on nyt semmonen koeajo. Okei, elikkä voi olla, että jos tää on hyvä auto, niin me ei ikinä palauteta sitä tän. Siinä se nyt ei, on. Mä en kysynyt, onko tässä peruutustutka. On siinä peruutuskamera, on siinä. Huh. Oi. Olet jo iso poika. Tää on iso ja leveä. Eihän mä osaa ajaa tällä. Tätä on siis ei. Mut hei, to-do-listalta hommaa auto. Se on check. Nyt kun on auto, niin tiedätkö mitä pitäisi vielä päättää? Joo. Mihin me mennään tälle? Niin, mun...
Mihin me nyt ajetaan tällä? En mä tiedä. Meillä on auto, mutta mitä me nyt tehdään? Kato, siellä on valo tunnelin päässä. No niin, labyrintti selvitetty. No, pyöritään nyt hetki ja mä rupean katsoa meille kämppää. Okei. Niin tota, jos se löytyy jonkun vaikka kaupan tai jonkun, missä saadaan vähän vettä ja tämmösiä niinku perus. Kun meidän pitää kuitenkin pitää meidän hydration. Joo. Niinku tuossa itse asiassa me voidaan pysähtyä tuohon hetkeksi. No ihan miten vaan. Samaan aikaan me oltiin päästy vihdoin liikkeelle. Päällimmäisenä pohdittiin, että missä me oikein nukutaan seuraava yö. Eli paljon sä nyt arvioisit, että me voitais käyttää niinku yösiä? Jotenkin majoitukseen haluaa käyttää kuitenkin jonkin verran. Olisiko 40? 50 voisi olla ihan jees. Siinä jäisi 50 kuitenkin vielä käteen. Ja tää se on hyvä raha. Sen mä oon oppinut näistä budjettivideoista, että älä mene halvimpaa. Et kannattaa vähän niinku. No älä mene koskaan halvimpaa. Nimittäin Ruotsissa tehtiin ja siellä oli... Kato, Kevi! Kevi! Mutta onko se polvi vai joku muu tällä kertaa? Ruotsissa tuli opittua, että jos menet halvimpaa, niin sä et nuku siellä yksin. Siellä on Elku Karachas. Paljon siellä Ruotsissa maksui se? Se oli joku 40. Okei, eli kyllä me nyt täällä sit 50, sitten saadaan priimaa. No joo. Mitä mä oon ymmärtänyt on, että tää Maspalomas on tämmönen turistikeskus. Et täällä on hirveästi pelkästään turisteja. Ei paljon ollenkaan paikallisia. Näyttähän tää siltä. Mutta mä luotan taas sitten siihen, että se on ehkä ihan hyvä ratkaisu, että täällä on turisteja, jotka niinku antaa meille empatiaa. Niin, mä mietin, että täällä on suomalaisiakin paikkoja. Niin jos menis niiltä vaan ihan rehellisesti kysyä, että... Mitä kuuluu? Niin. Ja katsotaan, mitä tapahtuu. Koska ihmiset kysyy ihmisiltä ihan liian vähän, että mitä kuuluu. 1000 euron tiimi jonkun ihmeen takia päätyi hakemaan ensimmäiset ruokansa ihan vaan ruokakaupasta. Kai sielläkin voi tärsätä rahaa. No, missä me Robonen olla? Ollaan supermarket Mercadona. Pitäisikö ottaa joku välisnäki, että selviää vähän matkaa ja sitten niinku ajatus taas juoksee ja rullaa, niin päästään niinku siihen lomaa fiilikseen. Mut miten Robonen on? Otanko jompi, kumpi vai ei, mulle on siis ihan sama. Molemmat. Mä en ehkä sipsiä kato. Tää ei tarvii vai? Mä en ehkä sipsiä. Odotan vettä. Tossa taitaa olla. Vesi kelpaa aina. Kyllä joku pieni napostelu. Jotain ehkä karkkia vaikka. Siinä mietin nyt, kun sä ajat tota Audia ja sä oot silleen. Joo. Kato, nelipäkki. No, se on ihan tää on joku uutuusjuttu. No, otetaan se. Mulla jäi nyt kalvaamaan tonne, kun mä sanoin sille auto vuokraille, että mä oon ollut Audi. Jääkö sen, menikö siinä nyt fiilis? Se nyt jäi kalvaamaan. Täällä paikallisessa supermarketissa on siis burgereita valmiina. Herra jestas. Siinä on juustoburgeri, siinä on pihviburgeri. Ei ole hinnalla pilattu juustoburgeri, 3 euroa. Pitäisikö ottaa? Joo. Eiköhän me pärjätä näillä. Toi on hyvä aloittaa tää päivä noilla. Niin jo. Tällä välin meilläkin alkoi vähitellen nälkä kutkuttaa vatsassa. Mut mitä me syötäis? Mitähän me ruoankikkaan tehdään? Lähdetäänkö me johonkin supermerkaadoon etsimään jotain alelapputuotteita vai? Onko täällä sellainen periaate niin kuin sama kuin Suomessa? No se on hyvä kysymys. Voisi nyt kuvitella. Kyllä meidän kannattaa ainakin kokeilla. Niin. Ja sitten jotain leipomoittaa jotain, niin just kun on menossa kiinni, niin ne haluaa pois. Olisiko huono? Kyllä tää on 2 tuntia siinä ovella. Kohta ne meneekin. Sitten vaan viime minuutilla. Aa joo, meneekö nää roskin? Voipi olla, että en ole ostamassa Airille mitään virallista Rolexia täältä. Täällä on niitä katukauppia. Ei se niin justiinsa, onko se Rolex vai Rolex. Ja silleen, että se X-säkin on KS. Ei se niin että suomalainen ymmärtää. Niin. Rolex. Ui, kato ranta. Kuin uudestaan syntynyt. Tää on aika kerta, kun mä näen nyt tätä merta täällä maantasalla. Ilmasta vaan näkyy. Tämmönen ei jossain kuvissa toi, mikä näyttää tuota astetta. 28! Rantaviiva on, mutta onko ranta hiekkaa? Se on ilmeisesti vähän tuonne vasemmalle päin. Joo. Mutta kyllä me löydetään se vielä. Pakko sanoa, että jos olisi budjettia, niin toi olisi siisti. Oi totta, mä just katsoin muuten sivusilmään. Siellä vedetään vesi eteen. Mieti oikeesti, aurinko paistaa, 28 astetta lämmintä ja vesi jätit. Eihän toi ole Veikka ja Robonen. Jos ne tässä ajassa on löytänyt jo vesijätit ja vetää tuolla eessun taas, niin respekt. Kyllä. Sit saa vetääkin. Niin. Vitsi, tää on hieno, tää ranta, katso, tää on hieno. Niin siis oikeesti, tää on oikeesti ulkomailla parasta. Niin on. Ja ilmasta. Ei tarvii muuta kuin kävellä vaan ympäriinsä ja kaikkea, tutkii. Kaikkea voi vaan ihmetellä. Niin.
Tässä kohtaa me päätettiin Seren kanssa, että nyt vaan lähdetään liikkeelle ja annetaan seikkailun viedä meitä mennessään. Katsotaan minne tie vie. Ties vaikka ruoka ilmestyisi meidän eteen. En mä nähnyt mitään kieltokylttejä. Mä en tiedä miksi me mennään tänne, mutta me nyt mennään tänne. Ihana hiekkaranta. Ja nilkat ympäri. Onks tää meidän budjetin hiekkaranta? Mä pysäytän. Jossain kohdas. Hetkone. Onks tää kala? Miks täällä on kala? Osaatko sanoa mikä kala toi on? En tiedä, mutta ei oo kyllä kuha tai ahve. Oisko makrilli? Sere, me ei olla näin pohjalla. Mutta eihän me tarvita kuin ranskalaiset, niin se on fish and chips. Ei me olla näin pohjalla. Fish and chips. Me ei olla näin pohjalla. Mutta ei vielä, muistetaan tää päin paikka. Joo. Pistetään jokin Google Mapsi ylös. No mites rikkaat, me ollaan täällä jo katsottu palmui, käyty rannalla. Täällä on niin paljon hauskempaa. Jep. Ei niillä voi olla parempi meno tähän ainakaan alkuun. Ei voi. Paikallisen supermarketin burgeri. Mitä? Siis ei kyllä saisi mäkkäris tämmöstä. Kelpaa. Oi vitsi, on hyvä. Anteeksi, mitä? 6 euroa. Pitäisikö meidän mennä yhteen aktiviteettiin? Tuota mielessä. Oh. Sukellusvene. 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 Rikas tiimi suuntasi kohti uppoavaa laivaa, tai mikäli sukellusvene nyt onkaan. Ja samalla he päättivät käyttää suuren osan budjetistaan yösijaan. Minkälaisen majoituksen saa heidän budjetilla? Robone. Joo. Mä löysin meille majoituksen. Löysit meille majoituksen? Joo. Onks tota joku hotelli? Ei. Oma villa. Uima-altaalla, 2 kerrosta, 3 makkaria. Okay. Ja se on semmoisella jollain oman suljetulla asuinalueella. En toivottavasti me nyt edes päästään sinne sisään. Ei, otetaanko toi kämppi? Otetaan se. Noniin. Tehdään vaikka silleen, että mennään käymään siellä tämän jälkeen. Joo. Se voisi olla aika jeessana hyvältä. Ollaan ihan kohta perillä meidän aktiviteetissa. Ollaanko? Ollaan. Okay. Tämän verran mä otin vettä mukaan. Onko sulla vettä? Ei. No, voidaan puokittaa. Ei oo pakko. Mä voin ottaa 1/4. Mä katsoin semmosen dokkari, jonka mukaan se on 3 sääntö. 3 minuuttia kestää hengittämättä. 3 päivää kestää ilman vettä ja 3 viikkoa kestää ilman ruokaa. Nyt sä oikeesti kuvitella, 3 viikkoa ilman ruokaa. Jossain vaiheessa se ei enää tunnu, ei sulla enää nälkää jossain vaiheessa, mä veikkaan. Joo, ite on ollut ehkä 3 minuuttia, tai on maks 3 tuntia ilman ruokaa, niin mä en oikein tiedä, mitä sen jälkeen tapahtuu. No voi olla, että tänään kokeillaan sekin. Ei tiedä. Siinä kun käytiin läpi asioita, mitkä pitää meidät hengissä, niin yksi niistä oli yösija. Mitä me ei kuitenkaan tajuttu oli se, että me oltiin kaikista rikkaimmalla alueella koko saarta, joka näkyy myös majoitushinnoissa. Mas Palomas, halvin hotelli. Alkaen 60 euroa. Kyllä meidän pitää tinkiä. Sitten samaan aikaan ei haluaisi ottaa mitään tylsää paikkaa. Niin. Silleen ei mitään varman päälle pelleilyä. Ootko ikinä vetänyt nojalaista tuota hintahaitaa? Meni niin vasemmalle kuin pysty mennä. Ai perhana. Mä laitoin alle 64 euroa. Mä oletin, että kyllä sieltä nyt pari löytyy. Ei löydy. Ei tuloksia. Ei löydy koko Mas Palomasista. Alle 80 euroa ei tuloksia. Ei edes motellia. No, onks edes 100 euroa? Siis päästäänkö niin, onko täällä edes majoituksia? Okei, ensimmäinen löytyy, halvin löytyy 164 euroa yö. Eli meidän pitäisi tehdä 64 euroa plus ei syödä, ei juoda, ei mitään. Katsotaan nyt vielä Airbnb. Hei, nyt löytyy. Voiko tää pitää paikkansa? 58 euroa. Tähän yli meidän budjeti. No 50 mä olin valmis laittaa. Niin. Mistä mä otetaan se 8 euroa sit pois? Ei tää kyllä nyt ihan bränikka, siis asuntoauto löytyy. No kun toihan se ei pääsis liikkuu. Täällä lukee, että täällä ei saa kyllä ajaa. Siis asuntoauto. Se ei ole teltta, mutta se ei ole myöskään hotelli. Se ei ole tylsä, se on seikkailu. Kyllä me otetaan tää. Klousataan nyt toi, ei tarvii murehtia. Hei. Vihdoin. Yksi tosi iso palanen on nyt hoidettu, mutta myös budjetista iso palanen. 3-4 ateriaa tässä pitäisi syödä. Leikataan siitä 2 pois, niin yksi ateria. Yksi molemmille ja sitten 1 puoliksi. Joo. Hyvät katsojat, anteeksi että keskeytän, mutta meillä on teille jymy-yllätys nimittäin. Back Podcast is back! Yes. Ja Mike on palannut! Moikka kaikki! Mikä on nykyään viikset? Mikä muu ei ole muuttunut? Aika lailla sama heppu muuten.
Ja viiksetkin, en ole niistä ihan varma. Ai ne voi lähteä. Ne saattaa lähteä. Mut siitä lisää podcastissa. Kyllä, nimittäin toi heti ensimmäisen jakson aihe. Miten viikset? In vai out? Tässä podcastissa paneudutaan miesten ulkonäköön. Ensimmäisessä jaksossa aiheena karvoitus. On. Joo. Uusi jakso joka keskiviikko Podimosta. Ja kun sä meet tuonne videon tietoihin, sieltä löytyy linkki, mistä saatte 45 päivää kuuntelua maksutta. Toi on ihan uskomatonta. Siihen kuuluu meidän Bug-podcast, mutta kuuluu myös esimerkiksi Gillacast, Iso juttui-podcast, kaikkia podcasteja ja vielä äänikirjoja, kuten mun kirja ja sun kirjat. Meidän kirjatkin on siellä. Joo. Aika hyvä diili. Nimenomaan. Eli ei muuta kuin videon tietoihin ja kuuntelemaan. Nähdään siellä. Samoihin aikoihin Team Tunarit, eikö siis 1000 euron tiimi, oli matkalla Sukkula-Veenukseen. Mutta parkkeeraaminen oli ulkomaillakin aiheuttanut joukkueelle ongelmia. Tilanne on nyt se, että meidän pienen parkkipaikan etsimiseen ja muutenkin autolla huristelun takia, niin me ollaan vähän myöhässä ja mä paikallisoppaana vähän kävelytin meidät väärään paikkaan. Ei saa. Tilanne on se, että 13 minuutin päästä se lähtee, se meidän sukellusvene, ja tästä kävelee 10 minuuttia. Eli me ei voi kävellä. Toivottavasti me nyt keretään vielä. Jotenkin ei maistu myöhästyä. Jos me Roponen nähdään, että se lähtee jo, niin sit vaan hypätään veteen ja sukelletaan se kiinni. Joo. Ihan aito taskuvaras. Huomasit, että mulla on kamera, niin rupesi tsekkailemaan mun taskuja vaan. 300 metriä, se on tullut ihan päädyssä. Roponen, tuolla näkyy sukellusvene. Missä se on? Tuolla se on. Ai se on tuolla, mä näen. Näitkö se? Nyt mä näen se. Ollaanko ekoina? Ei, ollaanko ekoina? Mä väitän vasta, että ei olla. Mä mietin hetken, että ollaanko me ainoita siellä sukellusveneessä. Niin siellä on muuten, siellä on pikku jono, mutta meillä on varaus. Eiks me silloin päästä jono ohi? Mitä? Tää on yli buukattu, ei tänne mahu. Mistä tiedät? Katsotaan tätä jonoa. Siis mulla on alpakka lippis täällä. Täällä on joku auringos 30 astetta lämmin. Mä käytän tätä Suomessa talvisin, koska tää on lämmin. Mulla ei ole mitään muuta lippistä. Are your boarding cards? Yeah. We have it. You have to pass through the desk. Ah. We have a reservation, not a boarding card. Yeah, I have the reservation. Yeah. Baker. Yeah. Myöhästymisestä huolimatta, Tonnin tiimi sai lopulta liput sukellusveneseikkailulle. Okei. Thank you. Okay. No niin, jännittääkö? Ei, mutta siis mä oon vaan iloinen, pääsee varmaan istua. Toivottavasti. Tämä meidän kartturi Timo tänään, niin ei tää nyt ihan hoitanut hommaa. Minä vai? Älä rupee syyttelee heti, sähän sitä ajoit sitä autoa. No mä ajoin sitä joo, mä ajoin sinne mennä kartturista näytti ja sit me ajettiin jonnekin kilometrin päähän juostiin tänne. Se on siis aito sukellusvene. Oh. Mä en oo ikinä ollut. On muuten kirkas vesi. Oh. Siis, nyt mä rupeen oikein vähän innostumaan, tiedätkö? Siis oikeesti. Tää on varmaan aika siisti. Nyt on oikeesti. Tää on silleen tavalla, nyt alkaa jo miettiä, että nyt vähän ehkä jännittää. Joo, kela oliko niin, että 20 metriin mennään? 20 metriä. Mä niin. Luin nopeasti, että mennään. Hyvä. Hei, kato, siinä on meidän paikat. Ei ookko. Parhaille paikoille. Oh, siis keulaa. Oi, siis meillä on tossakin telkkari. Se on sama, mitä kuski näkee. Se ajaa siis kuskeen tämän telkkarin kautta. Joo. Nyt me lähdetään. No niin, tässä sitä ollaan nyt Nurmijärvellä kalassa. Boops. Äsken tuli aika hyvä itse asiassa tommonen info täältä meidän kuulokkeesta, että siis tässä sukellusveneessä on niinku tämmöset modernit niinku äänettömät propellit, miltä voi liikkua joka suuntaan. Siis ne ei niinku häiritse tätä eläinkuntaa täällä. Nämä kalat ei kuule tavallaan tätä sukellusvenettä. Ja sen takia, että ne pörrääkin tässä sukellusveneen ympärillä, koska ne luulee, että on joku iso kala vaan tyyli. Rikkaiden seikkaillessa meren alla me Seren kanssa koitettiin viihdyttää toisiamme tavalla millä hyvänsä. Kuvituskuvaa. Tässä alkoi joku show. Mä olin just kävelemässä tuosta. Mietin, että mä olisin ollut tässä kesken. Joutunut vaan. Hei, tossa on muuten semmonen juttu. Et mä mietin, että jos joskus haluat jäädä rahaa ulkomailla, niin toi on paras. Oikeesti. Juttu, mitä sä voit tehdä. Ai lapsille.
vaatteet, saippua kuplii, lapset innostuu, vanhemmat maksaa, vanhemmilla on rahaa. Totta. Ja mitä sun pitää tehdä? Löytää kaksi keppiä, vähän narua ja... Saippua. Saippua. Muudu varmaan aika 250. Niin. Ui, mikä tää on? Oho. Tää on joku majakka. Ihan hieno näköinen. Nähtävyyksiä nähty. Mä luulen, että ihan fyysisesti tää on yksi isoimmista nähtävyyksistä. Ja kranta. Sehän on ilmasta. Ihan hirveästi jengiä tuo rannalla. Niin on. Jos täältä löytyy kolikoita, saaks niitä ottaa? Ei näe mitään kieltokylttiä, että silloinhan kaikki on sallittua. Ja silloinkin ehkä hätätilanteessa. Ei näe kyllä. Ei näe kolikoita. Meidän ja asuntoauton välissä kulki oikoreitti, joka näytti hyvin mielenkiintoiselta. Ongelma vaan oli se, että kyseessä oli 5 tähden hotelli, mihin meillä ei ollut mitään asiaa. Saakaa tuosta kävellä läpi vaan. Hello? Hello? Non possible, hotel privado. No, okei. Okay. Se olikin hotel privado. Mutta sitten tapahtui jotain todella odottamatonta. Terve, terve! Ette päässyt sisään vai? Ei. Ette se kuvaa tonne vai? Kuvaillaan, mutta siis ajateltiin niin, mutta... vaan, että joo, mitä sieltä löytyy. Joo, mutta sisään tietysti tuolta toiselta puolella, jos sä kuvaa sinne, mutta... Joo, me ollaan kuvaamassa budjettireissua. Meillä on, niin kuin ehkä näkyy, 40€ budjetti tässä. Niinkö? Ai jaa, okei. Okay. Meni 58€ majoitukseen. Okei, okay, missä te olette? Meillä on sellainen matkailuauto. Joo. Vanha matkailuauto, tämmönen Airbnb, mä näyttää. Pakko kyllä heittää pisteet paikallisesta vieraanvaraisuudesta, tai voiko sanoa paikallisesta, koska suomalaisia tässä kaikki ollaan, mutta Henrik ja Ville tuli jubailemaan ja ehdotteli, että jos vaikka Illemalla mentäisiin syömään porukalla. No ihan varmasti, tekee jotain hauskaa viettää vähän iltaa. Te olette ollut täällä pitempään. Me ollaan oltu nyt 2 kuukautta täällä. Ja 2 kuukautta. Meillä on niin paluulippua, mutta varmaan kuukauden verran ollaan vielä. Joo, eli te varmasti tiedätte vähän paremmin kuin me, että mitä täällä on. Ai että, mä oon ollut niin shokissa tässä. Jotenkin mun vatsakin on ihan shokissa. Se on silleen sana ruoka. Se on mitä tapahtuuks tää? No mut joo, me käydään katsomaan meidän majoitus ja etitään teidät sitten jossain välissä. Kyllä, kyllä. Ajatellaan viesti. Okei, mitä täällä tapahtuu? Miten me fiilisteltiin äsken oikeesti leikattua nurmikkoa? Ja aion fiilistellä jatkossakin. No kyllä, mutta... kyllä. Ei muututa. Sehän mutta... Saattaisi sanoa, että nyt vaan ehkä jotenkin tuli sellainen hyvä fiilis siitä, että me saatiin jotain niin kuin tekemistä. Koska nyt me oltiin aika silleen, että no... tehdään sitä, mikä eteen tulee, ja niinhän me nyt toteutetaankin. Niin. Me oltiin menossa ovesta läpi, joka näytti hienolta paikalta. Se näytti siis semmoiselta, mistä kävelee läpi. Niin. Siinä oli semmoinen vartija edessä. Sitten se pysäytti mut ja oli silleen, että tämä on private property tai joku tämmönen. Me käännytään ja siinä on 2 suomalaista, Ville ja Henrik. Joo. Ja ne oli silleen, että joo, me ollaan tossa hotellissa, että se on 5 tähden hotelli, että haluatte se tulla tonne hengaille ja täällä on vaikka mitä, se on kaikkea siistiä. Sitten mä ollaan vaan tälleen, jaa, ai tonne. Sitä ei niin tiedä, mitä pitää sanoa. Ei että, niin. Että haluaisitte jotain safkaa syödä jossain vaiheessa? No, meillä on 20 buduet. Ja se on mun mielestä hauskaa nähdä, jos se padel onnistuu. Joo, tää Ville oli siis Suomen mestari padelissa. Hän on tää sitten ollut pelailemassa kanssa paikallisia vastaan. Niin pikku padelit Suomen mestariin vastaan, voitais katsoa, että kuinka perässä ollaan. Todennäköisesti hyvin perässä. Semmonen. Sivujuoni tähän näin. Katsotaan, mitä keksitään. Nyt kuitenkin majoitukseen, ei 5 tähden hotelliin, vaan karavaaniin. Kun rikkaat olivat saapuneet takaisin maan pinnalle, oli aika suunnata kohti heidän asuntoa. Haloo. Täällä se on. Hii. On ihan kivat maisemat. Noni, nyt on saavuttu. Siellä on meidän majoitus. Mut nyt on totuuden hetki. Mut tää näyttää hyvältä, se on autotallikin. Ei nyt päästä naapureet sisälle. Ota se irti. Kato, tää on tää. Niin, tää oli tää lukko, joo. Ei mitään haittaa. Noin. Ulkomailla on muuten aina vaikeet lukot. Siis tämähän on kunnon linna. On kiviseinusta, on betoniportaat. Herranjestas! Mikä siis? Minkä villan sä oot varannut meille? Oi. Kahdelle ihmiselle. Siis kyllä tos voi uida. Ei nyt mikään maailman lämpösin, mut kyllä toi nyt... Kyllä toi menee. Oi. Niin on golfkenttään tuossa vieressä. On. Ja siis, ei hitto, on tää nyt aika överi. Herra. On tää kahdelle ihmiselle ihan sopivan kova. Vai mitä oot mieltä? Joo. Siis meillä on grillikin. Osaat sä grillata? Osaanko? En osaa. Welcome. No niin, Ropone. Joo.
Kato mikä tossa! Herra jumala! Mitä? Onko 75 tuumanen telkkari? Siis melkein ainakin on. Tossa on vessa. Joo. Ihan jees. Ai tässä on toinen ovi. Kato. Tästä pääsee niinku suoraan terdelle vai? Oi vitsi. No pingispöytä! Ei. Siis tältä se sit näyttää, kun se menee yli. Kato, saa puhelimen latauksen ulkonakin. Kato, on mietitty. Ja on punatiili, aina harvinainen. Ja siinä on pikku... Onks meille? Onko meille? Mut eihän nyt Airbnbs voi jättää sille, että maksetaan lähtiessä. Ei voikaan. Kun siinä on kuitenkin kaksi vettä. Ja kyllähän niinku siis ylipäätään sä voit juoda vettä täällä. Se on aina se tornari, että voiko juoda vettä? Täällä voi juoda vettä, niin miksi olisi jätetty? Nää on katsottu sitä varten, että me lähdettäisiin retkeilemään, niin meillä on vedet. Joo. Ja sit meillä on jätetty tämmönen yksi Arnegui. Ah, kato punaviini, tommonen keskipyöreä karvane. Onko se tosta, se on varmaan Espanjan tosta niinku Sardinian vasemmalta länsitilalta. Tai itse asiassa näette oma tila tossa sen. Rinteen takana. Ui iso tää yläkerta on. Mitä? Jatkuuko se vaan? Tää on ihan sairas. Mitä? Mikä tää on? Saanko tää nyt valoa? Kahdelle ihmiselle. Ropone. Ui joi. Suihku. Siis tää on 10 kertaa parempi, mitä kuvissa edes näytettiin. Siis täällä on yksi makkuuhuone. Ja telkkatu mitä? Ja täälläkin on telkkari. Saanko mä tän makkari? No katsotaan muut. Kummankin pitää olla oma telkkari. Ihan ehdottomasti. No onhan täälläkin. Aivan, ja täällä on kato. Kato kaks sänkyä. Täällä on vaatehuone, totta kai. Niinku kuuluu. Jeesus. Siis täälläkin vois nukkuu. Ja sit vielä. Master bedroom. Tää on sit roponen mun. Tää on mun. Älä viitti. Oi. Semmonen. Mutta oliko tässä master bedroomissa sit vielä? Ai siellä on oma vessa. Naturvan. Joo, onhan täällä. Onko oma suihkukin? Mitä? Kato, tämähän on siis se merkki. Siis sä oot kirjailijana. Noi. Mä oon tässä. No niin, ja sit vielä tää. No, noi. Nyt se on niinku varattu mulle. No ei, lähdetäänkö tässä terkkuisille toiselle tiimille. Niilläkin on varmaan tosi kivat maisemat. On varmasti. Missä ne on. Mitä luulet? Minkälaiset maisemat niillä? No varmasti on lämmin. Ei ole vettä, ei ole ruokaa. Toivottavasti heillä on toisensa. Mitä tässä tapahtuu tänne? Miksi me ollaan keskellä aavikkoa? En mä tiedä. Ei kun, kyllähän mä tiedän. Näin pitää mennä tonne päin. Tiedätkö mitä? No? Tälleen köyhänä niin osaa iloita asioista. Mä oon iloinen, että mulla on hiki. Tälleen ulkona käy. Miten sä oot siitä iloinen? Aa joo. Niin kun tiedätkö, ei Suomessa. Ellet sä laita 14 toppatakkiä, niin tällä hetkellä kato ulos. Ei oo kauhean lämmin. Kun Suomessa sulla on hiki, sä oot vähän silleen, ei vitsi, mä haisen. Mä oon silleen, että tulkaa haistaa. Tiedät sä jotenkin, se muuttuu ihan se mentaliteetti. Okei, mun kaveri on se onnu. Joo. Mutta mennään tällä. Siellä se on! Mä en halua nähdä vielä. Joo, ei kantsikka. Vartolp. Oot koko loppureissun tolleen, niin on ihan kiva reissu. Nähän sen vaan, mitä tarvii. Joo! Semmonen. Eihän se nyt mikään kaikista uusin ole. Nyt voit nostaa lipa. Hän on ihan priima. Tien varteen oli parkkeerattu meille luksusta suoraan 80-luvulta. Iso, tilava asuntoauto, täynnä mahdollisuuksia. Onks tässä pyörät takana? Siis tarkoitan en näitä... Niin, tässä on pyörä! Täällä on pyörät. Kukaan ne? Saadaanko me käyttää? En mä oo. Koska täällä maksaa ihan sikana ne pyörävuokrat. Maksaako? Maksaa. Et saa olla 15 euroa per henkilö mitään. Oho. Ei. Onks täällä virrat päällä? Kuuluu tommonen. Nyt sammu. Painat sä jotain? Ei. Onks täällä jääkaappi? En mä... Hirveesti kysymyksiä, mutta anteeksi, en mä käy täällä. Anteeksi. Mä sain vaan tämmösen avainnipu semmoselta hämärän kaverilta. Onks tää kappaloinen? On! Oi! Sitten on jotkut retkituolit. Ja vedet varmaan, kun ei meillä varaa meikään muu. Paitsi, että Espanjassa on olut halvempaa kuin vesi. Onko näin? No niin, tänään siis juodaan. Pelkästään olut. Asuntoauto näytti ulkoilta ihan siistiltä, mutta mitä siellä sisällä oikein ootti? Ja mahutaanko me edes molemmat sinne? Vanha matkailija. No, kato. Kautta täällä on vessa. Meillä on vessa! Meidän onneksi asuntoauto oli juuri sopiva meille.
löytyi ihan jääkaappi, joka toimi silloin tällöin, ja nukkuessa sai ihan jalat suoraan. Bienvenidos, eli tervetuloa. Mä otan repun pois, kun mä en mahut tosta ovesta muuten. Kyllä se tonne mahut varmaan. Meillä on puhelinkin. Halo? Kato! Pystytkö soittamaan mulle? 80-luvun liittymä. Ei ole plussaa, jos pitää laittaa plussaa. Täällä on telkkari! Telkkari! Vai onks toi telkkari? Täällä pitää varmaan laittaa TV-johto kiittää jotain. Onks täällä jotkut sähköt päällä? Täällä on muuten aika kuuma. No, tuli punainen valo. Tuliko? Tuli. Vihreä! 89 vuoden matkalautus. Taulutelevisio. Tämähän on taulutelevisio. Missä vaiheessa se on taulutelevisio eikä televisio? Joku se on seinässä. Siis mä oon ihan hiessä nyt, kun me tultiin tänne. Täällä on ihan hirveen kuuma. Niin joo. Mutta ainakin täällä on säilytystilaa. Joo, on. Ja mun mielestä aika letkeet tämmöset hengailu... On. Tämmöset... Nää on aika pyräminkään. Ei oo muuten 80-lukua nää. Minions pyyhe. Aina hyvä. Pyyhettä. Nyt hei, on pyyhe. Totta. Mä haluan nähdä kyllä nyt, että miten sä istut tähän, kun sulla on noin korkeat jalat. Onks se niinku kuinka fresh? On tää oikeesti yllättävä chilli. Vielä kun ovi auki ja pystyy kattoo merimaisemaa, Valtteri voi teritoida. Mites toi nukkumapaikka? Siis nukutaanko me kahdesta tuolla ylhäällä? No kai nyt tosta sohvastakin pystyy jotenkin kikkailla. Haluaiskohan Ville ja Henrik tulla meille yöksi? Jos ne nukkuis täällä ja me nukuttais niiden huoneessa. Vajataanko? Tai se, kuka nukkuu siihen taajempana ja haluaa päästä vessaan yöllä, niin tuleeko se tosta yli? Tuu vaan tästä yli, joo. Mut siis tänne mahtuu, mä yllätyin. Onks sun jalat suojaa? Joo. Tää näyttyy paljon pienemmältä. Tämähän on tilaajin. Mut on täällä 2 metriä. Ja sitä paitsi, jos olisi pitempikin, niin tästä vaan ikkuna auki ja... Mieti, kun yöllä sä kävelet tosta ohi yöllä ja näkyy vaan jalat tolle ikkunasta. Oi, tuntuu muuten hyvä, että siellä on viileä. Oho. Tää tulee kyllä aika hiki. Mut kato, toi hyrisee. Kyllä siellä varmaan jääkaappi on. Täällä on jotain... Mitä siellä on? Hilloa ja... Hilloa? Vettä. Onko siellä vettä? Oh, tää on kylmääkin vielä. Käy. Säästettiin ainakin 2 euroa tällä. Toi oli ihan oikeesti raha-arvosta. Ensi fiilikset majoituksesta. Aivan 5/5. Tää ei oo teltta. Tää on ihan niinku kiinteet katot ja kaikkee. Kuuma täällä on. Siitä tulee mielenkiintoista, mutta työllä onneksi vähän viilenee, niin ikkunat vaan auki ja toivotaan, että se riittää. Kuulostat ihan Pekka Poudalta. Ei näille voi kuin nauraa näille säille. Jos meidän köyhien majoituksessa oli vähän tilasta puutetta, niin rikkailla taas vaikutti olevan ehkä liikaa sitä tarjolla. Ei. Onks mun porno? Ei, mä haluun tän sit. Tää sulla... Mitä heitä? Näin ne vaihtuu, ne osat yhtäkkiä. Ja tästähän sä hyppäät sit päkkärin. Ei hitto, se on pakko tehdä. Äijä niinku makoilee tässä. No, kyllä mä kurkistelen tuolta. Siis sä voit tulla makoille tähän mun kaa, jos sä haluat. Sä voit makoilla altaalla. Jos me asettaudutaan taloksi, kyllä mun mielestä ei pidä tiedätkö, liikaa lähteä tuhlaamaan sille. Ei pidä miettiä sitä, että meidän pitää käyttää se budjetti, vaan meidän pitää miettiä vasta, että mikä meidän mielestä on hauskaa tehdä täällä, tänään. Joo, joo. Mä oon aina samalla mentaliteetillä mennyt, kun oon ollut isommassa tiimissä. Isommalla budjetilla. Joo. Mietin nyt. Jalat hodarille. Toho. Joku vesi ja tälleen näin. Tällainen maisema. Niin mä voin kertoa, että aika moni olisi valmis tällä hetkellä vaihtamaan oman maisemansa tähän. No, ehkä sä nyt vähän glamuroitte sieltä liikaa. Onko näin? Tää on kyllä ihan Breaking Bad -auto. Mieti. Pitäisikö pistää pikku kiskata pystyyn? Kevin, Roni haluaa, että maksat huumevelkasi. Matka Kanarialle on liian kallis sinulle. Ei Kevin pysty osallistumaan, koska se rikko taas jalkansa. Mitä? Olisiko sulla? On. Mutta tehdäänkö niin, että siitä ei sitten puhuta mihinkään. Oot tässä, katso vasemmalle. Tuossa noin. Joo. Nähdään. Yes, kiitos. Noniin, nyt me ollaan valmiit asiakkaille. On kyllä aikamoinen helle. Tos kyllä olis noin tsygät. Puhuitteko te mitään, että onks ne meidän käytössä? Kyllä ne taitaa olla. Eikö se nyt ois ihan kiva, että ei tarvitsisi kävellä enää. Just mietin, että se, että me saadaan nää pois tästä, ei varmaan ongelma, vaan se, että me saadaan nää takas. Totta. Meidän budjetilla ulkona syöminen ei ollut missään nimessä vaihtoehto,
Joten me napattiin meidän ratsut asuntoauton takaa ja suunnattiin kohti supermerkadoa. Mulla ainakin etujarru ei oo sitten. Eikö? Takajarru. Sillä mennään. No mutta ilmanen on ilmanen. Mulla on Jeesus-teippi nää tommoset gripit. Joo, ja nää sarvethan on legendaariset oikeesti. Niin, pääsee 3 kertaa nopeampaa kuin on sarvet. Kauppa, täältä tullaan. Sitten lähdetään offroadille. Ei jumaa, älä flomaa. Älä flomaa. Älä flomaa. Vauhtii, vauhtii. Oi varo nyt herra jestas. Tää kulkee. Jarru toimii. Takajarru. No niin, se on parempi jarru se. Sanotaan näin, että ei ollut mikään ihme, että pyörät kuuluivat hintaan, nimittäin en oo eläessäni polkenut huonompaa pyörää. Sitten mentiin kauppaan selvittämään, että mikä on paikallinen hintataso. Mä sanoisin nyt, että ihan maks 10. Joo. Kuulostaa hyvältä, joo. Salaatti on 3 €. 1,85 €. Kyllä tää on hyvä diili, kyllä tää on hyvä diili. Sitä on 4. Kaksi nyt ja kaksi myöhemmin. Törsää, törsää. Oh. Tchin, tchin. Ymmärränkö mä oikein, että toi on niinku 12-pack 4 €. Mä sanoin, että tää on halvempaa kuin vesi. Ei meidän kannata selvinpäin olla, ihan vaan siis budjetin takia. Yksi maksaa 32 senttiä. Otaks näitä? No maistetaan nyt pari klassikkoa. Tarvittaisi enemmän budjettia, mihin me sitä tarvitsemme? Niin, mihin tässä saisi käytettyä rahaa? No niin, otetaan näin. Jos ei missee. Eli näihin menee €2, €3. Joo. Vesihän täällä maksaa, jos sitä haluaa juoda, ilman että tulee joku vatsapöpö. Tämä olisi niinku €40. €40. Jäisi budjettia joku 7 € jälleen. Aika iso bullo, 8 L. En ehkä niin paljon tarvita. Tuolla on 5 L. 5 L on muuten hyvä. Me tehdään kauppa, 90 €. Joo. Tehdään kauppa. Ja mulla on pikkupullo, meillä on se toinen iso pullo, niin me voidaan täyttää kans niitä sitten. Jep. Joo. Tää on kyllä aika hyvän näköinen. Tää on vähän kalliimpi, täällä olisi myös 70 sentillä. Juustonaksui. Juustonaksui. 70 senttiä. Kuguis. Niin, on noin kyllä aika yksitoikkosia. Tässä on monta makua. Niin. Ollaanko me valmis maksaa monipuolisuudesta 15 senttiä? 50 senttiä. Tuore patonkin, mä veikkaan, että se on Suomen aamulta ihan jees. Joo, joo, otetaan, ota jo. Nyt me ollaan ostamassa sitten juustoa, kinkkuu, voita, tomaatti. Ollaanko me ihan niin hullu, että käydään katsoa juustoa? €2,5. Tuosta leivästä me saatais niinku varmaan, tässä just mietitään, että otetaanko ihan margariinia vai voita vai jotain laittivoita tai salvinta. Mä sanoisin, että me ei tarvita. No mennään noin, mennään noin. Meillä oli sitä hilloa siellä. Sinne niin. Samalla kun me valmisteltiin meidän eurosämpylöitä, Tonnin tiimi nautti highlifeista yksityisaltaallaan. Se oli aika matala. Voi muuten sanoa, että lensi pikkusen mua päin vettä siellä. Onko näin? Toi aita on ihan vedessä. Eikö toi edes lämmintä? Mä oon ihan märkänä nyt itekin, voi he. Mun ei tarvi enää mennä ottaa talviturkkiin, voi. Mitäs me seuraavaksi? En mä tiedä, tiiäks, kun tässä on aika hyvä olla. Yksi main goali meikälle on ehdottomasti se, että kun aurinko laskee, me ollaan jossain tuo vuoristossa. Joku tajuttoman siisti. Selfie vaan, semmonen niinku auringonlasku selfie tuolla jossain, et en ette muuten varmaan aitaa vaan. Tere väittää, että tuolla on retki. Tuolit meidän. No siellähän ne on. Täällä on varmaan pöytäkin. Me otettiin kyllä kaikki irti tästä meidän asuntoautomajoituksesta. Kun oltiin saatu pöytä ja penkit viriteltyä, niin oli kyllä todella rentoa istuskella varjossa. Seuraavaksi olisi tarkoitus sitten, kun ollaan syöty pikku lounaat, sniikata sisään 5 tähden hotelliin pelaamaan padelia. Mä en ikinä käynyt 5 tähden hotellissa. En ikinä. En mäkään kyllä muistaakseni. Ainakaan tommosessa. Mähän on ylmätäkseni siis Kanarian hienoja hotelleja. Joo. Siellä on kuulemma joku uima-allas, joka menee jotain tiettyä reittiä pitkin. Ja sen ympäri menemiseen menee 10 minuuttia. Tarvitsä oman? En mä varmaan kyllä tarvitse. Onks meillä liikaa ruokaa? Mitä me näille tomaatille sitten tehdään jossain? Kyllähän niitä syödään. Syödään vaan. Joo. Yllin kylliin. Hinta. 35 senttiä. Ruoan jälkeen me lähdettiin Henrikin ja Villen kanssa koko saaren kalleinta hotellia
nimeltä Lopeson Costa Meloneras. Kuka meistä ei ollut täysin varma, että saadaanko me edes tulla sinne heidän kanssaan sisälle, mutta me päätettiin, että mennään sisään ja ne kyllä heittää meidät pois, jos ei saada. Joo. Okei. Okay. Veikka ja Roponen. No niin, nyt taas edittiin terveiset. Editoi Veikka hyppäämään tuolta ylhäältä kartsatoon. No niin, tuolta noin ja toho. Mä olisin oottanut tätä, että olisi ollut parempi. Eikö se ole hyvä? Vähän pettymys. 1.2. Oho! Nyt on erikoinen. Ainakin ekana tulee miinusta siitä, että kädet menee likaseksi. Mut toi on vähän kuin buffetti. Kokonaisuudessaan 2.5/5. Samaan aikaan kun rikkaiden tiimi nautiskeli 50 sentin markettijäätelöä, minä ja Sere pohdittiin, että nyt meillä on mahdollisuus keksiä joku haaste, jolla me voidaan päästä kokemaan jotain siistiä. Jos me pelataan 10 palloa, niin voitetaanko me yhtään? Mitä jos me voitetaan enemmän kuin 3? Kyllä mä illan tarjoan sitä. Ai jos siis sä pelaat yksin tuolla, että sä ehdi juosta, jos mä löytänyt kulmaa. Katsotaan, ehdin. Mä en tiedä, miksi me kätellään tässä näin, mutta mä otan kyllä tämän diilin ihan mielellään. Mennään näin. Nähdään kokeilemaan. Okei, Ville, jos nyt puhutaan silleen rehellisesti, niin kuinka hyvä sä tässä lajissa oot? Mä oon aktiivinen harrastaja. 4 SM-mitallia, osa henkilökohtaisia sekä nelinpelistä ja osa sitten seurajoukkueesta. Noniin. Ja Sere, sulla on padelkengät. Säännöt olivat selvät. Peli pelataan 10 pisteeseen ja meidän täytyy saada 4 pistettä, jotta Ville ja Henrik auttaisivat meitä illalla. Ei, terve. Meidän aloitus ei mitään. Noniin. Ei mitään. Otaks mä aloituksen? Joo, ota. Molemmat tulee tähän eteistä. Molemmat? No joo. Ei vitsi. Pitkä. Ei olekaan. Jumala. Ei oo. Hyvä, rauha. Hyvä. Onko liian pitkä? Ei oo, hyvä. On hyvä. Hyvä, Roni! Ei nyt on. Onko pitkä? Ei oo. Nyt ei pysty. Ei pysty. Sä jouduit töihin, mä en ehtinyt lyödä kertaa. Äijä vaan seisoo siellä. Mä nyt voi sinne sun puolelle. Mä nyt sun puolelle voi tulla. Tuu aloittaa. Ei kun, eiks? 2 aloitus. Yes. Herra, mihin se meni? Hyvä! Ai perhana me ollaan. Ei. Sere, me saadaan. 3-0. Saadaan kyyti. Ei herra jumala. Se on ihan Furby. Se on ihan Furby. Hyvä! Kanoo! Sere! Mitä ihmettää? Se oli tärkeä se yksi. Kuule poika, otappa pallo käteen ja teet aikasi. Mä spektaan. Älä lyö mua. Kerkeet. Aiku, se on leveä. Ei mitään hätää. Älä panikoi. Sä voit tees. Ei mitään hätää. Tiedän mitä sä teet. Safety. No aika safety laitoit. Ei mitään hätää. Ota sä. Hyvä. Loistava! Come on! Ja sieltä pistekehii! Onks se 5-2? Taita se olla. Mehän voitetaan tää vielä. Tullaan yli ja ohi. 5-2. Otakin. Let's go! Mä löin omaan päähän. Niin se tulee niin luja. Ei, hyvin haettu. Se on mulla. 7-2, sun asus. Hyvä. Hyvä, Roni! Ai nyt! Juokse ulos kentältä! Sere! Mä tonne ehdin! No sulla on ovi lähempänä! Se meni tuon toisenkin verkon yli! Ihana! Ei ollutkaan! Mitkä?
Sala. Yes. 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 No niin, Seri, me ei voida hävitä nyt kahta aloitusputkea. No niin, mitä tää on tässä? Hyvä liike. 9-3. Ei tarpeeksi hyvä. Koita keskittyä. Tilanne oli 9-3, eli seuraava peli ratkaisi, kumpi voittaa. Nyt ollaan back to back niin sanotusti. Onko ilta siinä? 4-3. 9-4. Kiitos. Huhu. 4 pistettä. Tää on Suomen mestaruus jopa melkein. Vamos a la playa. Voiton jälkeen meidän kaverit päästi meidät pulikoimaan paikalliseen altaaseen. Ja tuntui, että tilanne oli käytynyt päälaelleen. Miten me 100 euron tiimiläiset päädyttiin 5 tähden hotelliin? Joo. Miten me päädyttiin tänne? No taas kun me mennään? No taas mennään, taas mennään. Mennään vähän maisemiin kattoon. Yes. Eli nythän me ollaan menossa Raposen kanssa vuorille katsomaan maisemia. En mä tiedä, että iltahan on nuori. Juu. Tässä on niinku paljon on mahdollisuuksia. Kyllä, ja grillibileet, nehän meiltä puuttuu vielä. Kyllä, käydään hakemaan kunnon safkat ja tehdään pikku barbecue. Mutta on erikoisen näköistä, kyllä tämmöstä niinku... Vähän niin kuin olisi Grand Canyonilla. Nyt alkaa Roponen olemaan. Mietin, että toi on niin korkea vuorelta, että se on tuolla pilvien yläpuolella. Tosta voisi vetää stiigalla. Talvella. Okei, tää on aika sairaan näköinen. Mä tiedän, että ei tule välittyä siihen kameralle, miltä tää näyttää, koska meillekään ei välittynyt Google-kuvissa, että miltä tää näyttää. Tää on ihan sairas livenä. Niin joo. No joo. Nyt on aika hienot maisemat. Nyt on. Gran Canaria 5-5. Ota meistä semmonen selfie. Näkyy. Pakko myöntää, että oli meidän rikkailla kavereilla ehkä hienommat näkymät auringonlaskuun, mutta mekin katsottiin sitä samaa aurinkoa Villen ja Erikin hotellihuoneesta. Me ajateltiin nyt kysyä, jos kaverit haluaisi tulla moikkaamaan meitä. Mä ei tiedetä, että onko se semmoisella fiiliksellä, että ne haluaa meitä moikata vai ei, mutta toivotaan tietysti. Veikka ei muuten varmana vastaa. Ei vastaa, se ei vastaa ikinä. Se ei vastaa ikinä. Veikka, koita nyt vähän tsemppaa. Ja Veikan pitäisi kyllä tsemppaa. Sillä on vissiin se ongelma, että sillä ei ole äänettää. No niin, miksi näissä kuvataan? Tää ei se vastaa. Roponen vastaa kyllä aina. Se on sitten taas niin päin. Roponen no niin. Vastaa aina. Okei, okay, vaan Roponen on ratis. Roni soittaa mulle. No, kato sopivasti. Miten voi olla? Se voi olla. No morjesta! Veikka ei vastannut puheluun. Mitä? Veikka ei vastannut puheluun, mutta se ei varmaan ketään yllätä. Sori, kato, kun me ollaan niin kuin alkeella, niin täällä ei noin netti. Täällä ei nettiyhteys toimi. No miten sit Roposel toimii? Joo. Missä sä ootteko te kaukana? Ei. Tai no, riippuu kenet kysyy. Missä, niin. No me ollaan täällä niinku kivenheiton päässä siitä, mistä lähettiin. Okei. Okay. Ai jos mä nyt tässä viskaan kiven, niin osuuko se teihin? No jos se tota alamäkeä vierii oikein kunnolla, niin kyllä se voi osua. Mietittiin vaan, en tiedä missä päin maailmaa meette, mutta me oltaisiin menossa S-baariin, sen nimiseen baariin. Niin tota, jos haluatte illan mittaan tulla siellä käymään, niin tulkaa ihmeessä. Mä ajattelin, että sä sanot ekaan, että minä olisin S-Market. Paikalliseen. Et sanotte tulla käymään S-Marketissa. Siis oliko tää kutsu silleen, että te oot... Että niinku, et me illan mittaan voidaan tulla käymään, niin te ootte siellä niinku koko illan, teillä ei ole mitään muuta plääniä. No mä uskon, että siellä on ihan katto pään päällä ja silleen, että... Lämmin. Joo. Hyvä olla ihmisen. Okei. Okay. Voidaan tarjoa drinkit. Oho. Kova. Ei tiedä, se aurinko alkaa. Terve! Joo, no niin, lopetetaan tää puhelu. Ottakaa fiikkaa. Moikka. Ottakaa. Moi. Jees, moi. Just. Äijät niin naureskeli meille vaan. Jaa.
Oottakaa, joo, ai S-Marketti, ootte niin. Menossa, joo. Ne oli jossain vuoden pää. Eihän siis maksa mitään mennä sinne. Nimenomaan. Mites nää meidän näkymät? No, käännäpä. Kelle se aurinkolasku onkaan? Se on ihan sama aurinkolasku. Puhelun jälkeen rikastiimi pohti, että kannattaako heidän ylipäätänsä lähteä S-baariin, kun heillä on niin kiva jo valmiiksi. Niin mä en välttämättä edes haluaisi mennä. Mä oon niin lomamoodissa, mä oon niin poissa Suomesta tällä hetkellä. Niin kuin fiilis, eikö se ole? On, siis on. Toi on niin kuin, mikä toi on? Toi on niin kuin paikallinen Suomen suurlähetystä. Joo, kai me lähdetään sinne S-baariin. No, lähdetään S-baariin. Mennään taas sekoilemaan sinne liikenteeseen ja etsiä sitä parkkipaikkaa. Mekin valmistauduttiin lähtöä varten, mutta ennen sitä muisteltiin meidän lyhyttä matkaa. Täältä näkyy. Tää on hyvä, että täällä voidaan käydä läpi meidän koko reissu tähän mennessä. Toi on se kauppakeskus, missä me käveltiin läpi. Tossa me ihmeteltiin tätä supermerkadoa. About tuolla päin on se kala. Ja tossa on myös se nurmikko, mitä me ihmeteltiin. Joo, nurmikko näkyy itse asiassa tossa noin. Tossa me istuttiin siihen penkillä. Tossa istuttiin penkillä, etettiin majoitusta. Sitten me löydettiin majoitus. Joo. Hyvä, löydettiinkin. Niin sit kun otettiin oikeasta tosta. Tonne. Se olikin väärä suunta. Mutta siitä ei päässytkään läpi. Ja tutustuttiin äijiin. Ja nyt me ollaan täällä. Voiko tässä nyt sanoa jotenkin niin, että onneksi ei päässyt läpi? Niin, no totta. Jos olisi päässyt läpi, niin... Siis mä väitän, että katsojista kai ihan hirveän moni ei olisi niin kuin mennyt läpi mieluummin kuin kokenut tätä kaikkea. Niin. Hienoa nähdä, kuinka vieraanvaraista porukkaa täällä on. Niin. Sitähän sä niin kuin vähän niin kuin varoittelit, että täällä on niin kuin jengi niin. Hyvällä fiiliksellä. Niin täytyy sanoa, että en ole yhtäkään kiukkusta ihmistä vielä nähnyt. No, vaikea täällä olla vihainen. Jep. Näillä keleillä. Ja se on jännä, kun Suomessa suomalainen on semmoinen, että et sä niinku kellekään tuntemattomalle oikein juttele. Ja... Niin. Sit kun suomalainen tulee tänne, niin kaiken näkee silleen mahdollisuutena. Ja yhtäkkiä jokainen suomalainen on silleen tosi lämmin niin. Ihminen toista ihmistä kohtaan. Jotenkin turvaa, että se hakee jopa niistä niinku suomalaisista omalla tavallaan. Niin. Miksi me tehdään sitä niinku kotimaassa? En mä tiedä. Tekee hyvää tällainen hei. Niin. Heittäytyy vaan virran kohtalolle. Mun mielestä nuo sanat molemmat mätsää hyvin. No joo. No mut hei. Musta tuntuu, että meidät on pakko vähitellen laittaa takas ruotuun. Joo, me ollaan 100 euron budjetille ja me ollaan jossain 5-tähden hotellissa. Joo, mennään äkkiä sinne, minne me kuulutaan. Niin. Äkkiä sinne. Lähetään S-baariin. Ja katsotaan, että saataisiko vaikka jotain duunia siellä. Mulla on semmoinen olo, että me ei niinku ansaata tätä, ellei me oikeasti tehdä jotain. Vähän semmoinen fiilis kanssa. Joo, lähetä töihin. Let's go. Rikastiimi oli matkalla jo S-baariin, kunnes vastaan tuli yllättävä käänne. Meiltä tuli pikku side questi nyt Roposen kaa, eli Kevin, joka on ollut koko päivän sairaalassa, ilmoitti, että hän haluaa nyt pois sieltä. Nyt me mennään hakemaan Kevin. Nyt otetaan tonne suoraan, musta tuntuu, että toi... Mikähän näistä ovista? Tossa se on! Siinä se on! Siinä se on! Hei! Se on ihan jossain vittu orfiileissa toi äi. Can I have a ride? Minä me lähdetään? Baari. No niin. Sitä minäkin. Ai, ai, ai. Siis eka juttu, kun tää oli kipsattu. Mulle laitettiin semmonen piikki tohon mahaa, ettei tuu mitään veritukkoa tonne. Tää tuppaa. Niin eka asia, mitä mä kysyn, että saako juoda? Sitten oli vaan silleen, yeah, you can drink vodka, martini. Sitten mä olin vaan silleen, tarkoittaako tää nyt sitä, että mä oon teidän tiimissä? No sä nyt valitettavasti joudut olemaan meidän tiimissä. No, meidän pitää käydä viimeistään huomenna aamulla, tai mun pitää käydä viimeistään huomenna aamulla apoteekissa hakee yhdet lääkkeet. Okay. Ja sit sun pitää piikittää mua tuolla. Oikeesti? Joo, sä oot päässyt piikittää mua. Okay. Tykkäätkö tästä mun tekstistä? Tykkää. Oi harmi. On se vaan niin helpon näköistä ajella autoa samalla, kun me poljetaan 45 minuuttia noilla lasten pyörillä, jossa on kumit vielä ihan puhkia. No joo. Nyt on kuulemma tappo ylämäki, mitä ei pääse edes potkulaudalla ylös. Ja mulla on tämmönen pyörä! Mut arvaa mitä? No? Sulla on keltaista renkaas. No joo, totta. Se on nopeuden merkki. S-baari on häämöttää, ei muuta kuin nopeat lasit päähän ja... ylämäke. Mennään 1, 2, 3, sama rytmi. Joo. Onko sulki kolmas vaihe? No mä katon kohta.
Joo. Otetaan samanlainen. Mä en näe mitään, mä otan nää pois. Noniin. Ja SMR on meidän kohde. Sen takia, että sieltä löytyy meille jotain duunia. Nämä meidän kaverit tuntee omistajat, niin ne kertoo, että täällä olisi innokkaita suomalaisia turisteja valmiita tekemään töitä. 250 hei iso ollut. Joo, mutta siis... No. Siis tää onko Suomi-baari? No on. Tää koko alue on joku Suomi-alue. Siis täällähän vaan Suomen lippuukin pyörii joka paikassa. Kato peri. Tää on niinku Suomi-kylä. Pitäisikö mun mennä johonkin piiloon tulla sieltä? Sä näytät ihan joltain random NPC:ltä. Tuolla ne on, tuolla ne on. Ai ne tulee. Moro! No terve, mites terve! Muuta? Tässä. Onko siinä kaikki? Oh. Tai ei. On meillä Kevinkin. Kevin! Tulee kaikki hyvin. On, kaikki on ihan loistava. Onko sun koko jalkapaketti? Mulla on koko jalka kipsissä. Niin, pointti on siis, me tarjoillaan teille. Aha. Joo. Sanokaa vaan ihan mikä tää on se drinkki, niin me tarjotaan. No Coca-Cola. Saatteko mennä oikeesti duuniin tonne? Juh. Joo. Aha. Oho. Teillä alkaa työvuoro. Maksataanko me teille tästä? Vai ei. Ei. Tai siis... Me odotetaan teille. Eli me budjettiin miehille tässä. No katsotaan sitä. Me ollaan niin hyviä frendejä. Siis piikki on auki. Piikki on auki. Ja meillä olikin toi budjetti itse asiassa oikein nolla jo. Milloin viimeksi alempi budjetti on tarjonnut ylemmällä? Niin, totta. Totta. Miten tää käyty näin päin? Sisälle astuessa baarinomistaja laittoi meidät saman tien töihin, kun rikas tiimi istahti alas ja nautti tunnelmasta. Mikäs drinkki saisi olla? Joku Talon Special. Talon Special? Meidän joo, mut alkoholita mä autolla. Alkoholita Talon. Si, koche. Jees, jees. Si, very macho. Kevin. Mä oon se ärsyttävin asiakas. Jotain makeeta ja vähän kirpeetä. Makeeta, kirpeetä. Talon Special. Mocktail. Si. Mulla ja Serellä ei ollut minkään sortin kokemusta baarimikon hommista. Paikan työntekijät antoi kuitenkin meille aika vapaat kädet tehdä drinkkejä ihan vapaasti, joten me laitettiin luovuutta kehiin. Me saatiin jonkin sortin drinksut valmiiksi meidän VIP-asiakkaille. Onneksi ei tarvinnut ite maista aika. Vihreä kirpeä. Kiitos, on kirpeä. On kirpeä. Oi, kiitos. Oi, jaa, kiitos. Oi, onpa iso. No hei, isolle tiimille. Ja Kevin skoolaa mutta. Vaikutti siltä, että meidän rikas tiimi alkoi vähän tylsistyä, joten me päätettiin Seren kanssa järjestää heille vähän ohjelmaa. Pitäisikö meidän laittaa noin karaoke-listaan ilman, että ne tietää idean? Millainen kohan jono siellä on, mutta olisi kyllä hyvä idea. Joo, me tarjottiin niille juomat, ne luulee, että me ollaan hyvin jäijiä. Joo, toi on hyvä. Mennään tolla. Toon kiitoksia. Kevin Veikko Roponen. Vitkeen hakemaan. Tähän vaan. Juu. No niin, ylös sieltä. Siitä niin. Ei ole olemassa ilmaisia drinkkejä. Woo! No niin. Liittomme vahvistukoon, tahtoisin jatkaa, hyvin alkanutta matkaa. No niin, sit lähtee. Sydäntä! Ja laitetaan siitä poikki, uskokaa tai älkää, ette missannu mitään. Karaoke-illan jälkeen molemmat joukkueet lähtivät hakemaan iltapalaa. Takapuoli hellänä, täysin sitä satulaa ihan karsee. Nyt mennään pizzalle, koska saatiin vähän lisää budjettia. 15€. Paikallinen pizzeria. Vamos. Onko mielenkiintoinen, mennään niinku jonnekin maan alle. Ainesosa on tietenkin espanjaksi. Tomaatti. Juusto. Kana. Onko? On. Ei mitään haju. Ei mitään haju. Oregano varmaan oregano. Mada varmaan depolla. Se on kanalla. Hala. Onko muuta sitten? Yes, si.
se koittaa tilaa espanjaksi pizzaa ja se... Hola, para mi pizza de pollo. Vale. And con mi amigo. Barbacoa con picante. Uno cerveza. Ja saa sieltä jopa tilattua. Rami! Si? Gracias. Un cerveza. Suuntasivatko rikkaan tiimin jäsenet Michelin ravintolaan? Ei. Taas oltiin kauppareissulla. 3.30. What? Parasta. Raakamakkara on oikeasti parasta. Mä sanon vaan kaikille. No siinä on ainakin lihaa meille. Siinä on lihaa. Mitä lihankaan tarvii? Salaatti. Tossa senkin ihan perus. Tää on tommonen ihan perus DD-kus. Aamupala. Aamupala, totta. Jogurtti ja pizza. Joku, juu. Onko? Ota pari. Ota pari. Euro siis 9. Herran jumala miten halpa. Euro 9. Suomessa toi maksas niinku 5 euroa. 2.90, 2.50. Kyllähän me nyt niinku, kyllähän nyt pizzaa syödään. 6. 4 juuston. Tehän kato testivideo. Aa, eli me testataan kaikki aamulla. Kato, kana pekoni. Oi jee. No, ehkä noilla pärjää. Niillä pärjää hetki. Mut kato, nyt ei oo näin kuin cheeseburgeri. No, niitä on 3 just. Voiko olla? Meitä on 3, niitä on 3. Kiitos. Mercadona, kiitos. Nää lähtee. Kevin yllättyy. Ville ja Henrik ohjas meidät tämmöselle näköalatasanteelle, mistä näki koko maspaloomasin. Näissä maisemissa pizza maistuu erittäin hyvältä. Syöt sä kinkkuu? Sai kanaa? Mitäs sä tästä haluisit? Kiitän niin. Ole hyvä. Okei, mä menen kalemmas. Joo, mä ymmärrän. Ole hyvä. Vielä ennen jäähyväisiä meidän uusien ystävien kanssa Ville tarjosi meille drinksut padelvoiton kunniaksi. No niin. Täältä tulee. Kiitos. Maistetaanko samaan aikaan? No joo, nähdään asuntoautolla. Myös rikas tiimi oli siirtynyt heidän lukaaliinsa nauttimaan roiskeläpistä. Joukkueen jäsenillä oli kuitenkin eri näkemyksiä yön ohjelmasta. No niin, maestro. Mitä seuraavaksi lupassa? No varmaan tästä yläkertaa nukkumaan. Aa, no joo. Mä laitoin oman pizzauuniin. Varmaan syyään tässä. Ja varmaan meidän päivä ja ilta on sitten aika lailla paketissa. Niin siis vedät Red Bullia ja nukkumaan. Siis mikä homma? Mut varmaan niinku meidän päivä sit tähän alkaa pikkuhiljaa paketoituu ja... Mulla on ollut vähän yskää. ehkä me lähdetään yöhön vielä tästä. Mä toivotan kuitenkin tässä kohtaa hyvää yötä, mikäli kukaan ei enää tältä illalta vlogaile täällä. Joten hyvää yötä ja nähdään huomenna. Pitkän päivän ja parin tunnin pyöräilyn jälkeen me saavuttiin vihdoin nukkumaan. Ainakin toivottavasti. Ei. Laitetaan näin. Laitetaan tähän näin ja mukamas lukkoon. Toivotaan, että on tässä vielä aamulla. No ei täällä kukaan liiku. Mut siis saaks tätä lukkoa muuten? No kai sisältä. Koska tää lukko on tässä ees. Koska mä en nuku, jos tää on auki. Laitetaan joku harja nojaamaan, jos joku kävelee sisään. Niin sit se ainakin se harja puto. Hello? Mitäs joku olis vastannut? Voi ne videos? No morjesta! Ei tää lukko kuitenkaan ketään. Ei, on niin se. Saaks tää lukko? Kato kun tästä vetää tälleen. Ei pääse. Ollaan lukitussa tilassa. Semilukitussa. Tää on ihan sama kuin hotellihuone, mutta tää on melkein. Mä vähän mietin, että mä nukkusin tässä. Mennään se. Mä onko se siihen parempi itse asiassa? Mun mielestä se on semisuus, että me ollaan molemmat tuolla ylhäällä. Sä voit aamuun sit kattoo telkkarista aamu-uutiset. Tää on 5x5. Noniin. Mä koitan kiipeä tonne ylös. Ja näihin kuviin ja tunnelmiin päättyy Team Köyhien ensimmäinen päivä. On meillä vielä huomenna jotain suunnitelmissa. Katsotaan nyt miten herätään. Jos herätään. Jos nukutaan.
Ja niin, seuraavana aamuna. Aamuna. Huu! Sieltä se nousee. Yö selvitty ja pyörät on täällä. Kuulit sä? Kuka ei pölynyt pyörii? Aivan loistava juttu. Ei millään olisi jaksanut alkaa selvittelemään. Mut nyt. Ampis. Mites nukku Sherwood? Ihan yllättävän hyvin. Ei nyt ole ihan se sama kuin hotellin senkin, mutta nukuin just niin hyvin kuin miltä toi aamu näyttää. Olisiko siinä hyvä? No joo, mulla oli ihan positiivinen kyllä yllätys. No. Mukava lämpötila ja tälleen. Sitä ampaa. Ai että aamupala asuntoautossa oli aivan parasta. Siis mä väitän, että tää 100 euron budjettiseikkailu oli kaikista paras tähän mennessä. Me tajuttiin Seren kanssa myös se, että hetkone, meillähän on vielä aika paljon rahaa jäljellä. Niin totta kai se pitää törsää loppuun. Ai että. Aamuaurinko se täällä sarastaa. Hyvää huomenta täältä villalta. Se olisi uusi aamu, uusi päivä. Yö olisi voinut olla ehkä parempi. Olisin voinut nukkua paremmin. Heräsin joskus 4 aikaa yöllä, kun tää kaksikko tänne saapui. Mä en tiedä, missä ne on ollut. Musta tuntuu, että meidän koko budjetti on jo täysin niinku puhallettu pois. Sitä varmaan ei oo. Ne kaverit ei tuu tähän aamu, olisi varmaan heräämään. Aina hereillä! Hereillä ollaan vai? Täällä ollaan oltu monta tuntia jo. Mä oon vaan kattonut maisemia ja meditoin. No onkos täällä herätty? Keke, mennäänkö tänään hei huvipuistoon? Ootko sä hereiläis? Siis mulla on kämmenet. Ihan siis... Ei saa kiroilla, mut niin... ...kipeet. No niin, nyt olisi ohjelmassa se, että pakataan toi paku takaisin kasaa. Eniten jännittää noi pyörät. Kyllä, saadaanko ne viritettyä nää sama asento. Sitten aamukahvi maistuis. Ja tota... Rahaakin olisi siihen. Rahaa olisi siihen. Dyynit. Ne olisi vielä kokematta. Onko se ilmasta? Kyllä mä uskon, että sinne Saharaan saa mennä. Niin. Se on vissi ihan semmonen niinku oikeesti, mikä pitäisi vähän niinku käydä. Niin jos se on vielä ilmasta, niin se on aika meidän homma sitten. Joo. Lähdetään suorittaa. Lähdetään sotiin. Lampattipestä. Oli aikamoinen aamujumppa vielä eessä, kun piti laittaa asuntoauto siihen kuntoon, missä me se saatiin. Näyttää vähän, että ei meidän budjettiin sopisi tää, mutta käytetään nyt loput rahat. Ei oo kyllä itseasiassa aamupala. Aamupala 2,90. Minkä takia me ostettiin itse ja tehtiin itse? Kato. Kyllä me vähän liian pihei oltiin. Nyt törsätään. Nyt käydään törsä. Oi. Mitä sä kattelit siellä? Jotain jäätelöitä vai? No ota. Pistä silmät kiinni. Kato. Meillä olisi varaa näin. Helta. Kato minkä näkyy. Milloin sä oot syönyt tällaisia annoksia? Siis varmaan viimeksi bananasplit on tullut syötyä silloin, kun mä olin Kanarialla 10-vuotiaana. Ihana merituulikin. Oli vähän kuuma siellä. Jep. Meillä. Tää onkin aika kiva, että se tuulee vähän. Kyllä tuli lapsuus mieleen bananasplitistä. Ehdottomasti voittaa markettijäätelö. Ja koko lysti maksoi vain 11,80 €. Rikas tiimi oli törsäillyt siihen malliin, että roposia riitti enää pelihalliin. Tajutteko sitten roponen? Kummallekin 10 € ja katsotaan kumpi saa enempi tikettejä kerättyä. Okei. Kilpailla. Okei, mutta mä haluan deal or no deal. Joo. Mä en tajua mitä siellä tapahtui tai mitä mun piti edes yrittää. Mä saan jotain tikettejä 10. Täytyy.
ihan löysä! Se oli ihan löysä! Herranjumala! Onko keilaus sittenkin mun peli? Joo, siis kukaan ei usko mitä tapahtui, mutta mä laitoin tähän laitteeseen kolikon. Se meni tänne, mutta se tuli täältä ulos. Se pomppasi lattialle ja vieri tänne alle. Ja se on tuossa kun kattoo, niin sä näet sen kolikon tuon laitteen alla. Kyllä mun tulokseen pitää plussata 20. Pitää plussaa 20, mulla on se kolikko siellä alla, eli 145. Voitin. 145. Mitä? Se oli 125. Aita seuraa kolikko sieltä laitteelta, niin mä painan tohon ne 20 ekstraa. Kyllä jää tuon pompakon. Tosiaan Veikankaan meidän 7 ero ratkaiseva deal or no deal. Niin ne kaikki hyvätkin reissut päättyy lopulta. No, tää päättyi mun osalta häviöön. Sun osalta voittoon. Koko reissu oli pelkkää voittoa meillä. Mutta oli kiva kokemus, nyt mä voin sanoa, että mä oon käynyt tommosessa, saanut niitä tikettejä sieltä, nauttinut elämästä. Oon käynyt Kanarialla ekaa kertaa elämässäni, oon nauttinut elämästäni täällä. Oon ajanut ekaa kertaa autoa ulkomailla, oon nauttinut elämästä siitä. Oon ekaa kertaa, no joo. Oot ekaa kertaa sanonut autovuokraajalle, että sä oot ollut Audi. Joo, oon nauttinut siitä. Mahtava. Mut meidän osalta mä sanoisin, että tää video on tässä. Kyllä. Onko jotain loppusanoja? Loppusana. Ei mulla kai muuta kuin kiitos, että katsoitte videon. Oli ihan superhauskaa. Ehdottakaa kommenteissa, missä seuraavalla kerralla meillä vaikka joku budjettivideo sitten tulee olemaan. Se on just näin. Ei muuta kuin moi moi. Jos on biitsi-ihmisiä, niin kyllä täällä rantaa löytyy. Joo, ihan varmasti pyyhepaikka. Niin, ei tarvi herää 6.00. Toki on täällä kyllä jengiä kanssa. Tässä ennen kuin saavutaan dyneille, niin jotenkin mä oon tosi inspiroitunut tästä meidän reissusta. Mä oon kyllä vahvasti sitä mieltä, että 100 eurolla pärjää erittäin hyvin Kanarian saarille. Jep. Aika hieno kokonaisuus saatiin kasaan. Ois melkein 10 eurolla pärjännyt. Jep, 8.41 paksuinen ruuat. Niin. Dyneillä maisemat oli eeppiset, mutta tuuli oli erittäin kova, joten mä nopeasti tein vaan hiakkaa enkeli elämäni ensimmäistä kertaa. Oli pahan reissu. Kiitos, että katsoit video. Kommentoi alle, että mihin mennään ensi kerralla. Jes! Kiitti! Varmaan!